Moro, se on Ara täällä ja tänään mennään poikien kanssa testaa vähän trikkausta. Kyllä, kyllä. Mikä fiilis äijillä? Todella hyvä. Kentrik Gymille ollaan menossa. Me ollaan pari kertaa aiemmin käyty testaa. Ollaan kaikki vähän aloitteleita vielä, mutta varmasti tulee hauskaa olemaan. Jos ei muuta. Nimenomaan. Eiköhän mennä sisälle. Lähdään sisälle. Lähdään sisälle. Let's go. Taas sisälle. No niin, moro! Mitä äijä? Morjesta! Mitä jätkät? Ei mitään, kaikki hyvin. Tultiin vähän trikkaa. Hyvä. Hei, vaatteet vaihtoo, sit päästään aloittaa. Let's go! No niin, nyt on vaatteet vaihdettu ja nyt sit mennään oikeesti katsoa, mitä tästä tulee. Mehän ei todellakaan olla mitään ammattilaisia tässä hommassa, ollaan niinku ihan harjoittelemassa vasta, mutta katsotaan, mitä tästä tulee. Nice. Siellä pojat lämmittelee. Sen verran mä oon tästä lajista oppinut tähän mennessä, että lämmittely on erittäin tärkeää. Muistakaa, kun aloitat trikkaa, niin lämmitelkää kunnolla. Muuten voi tuntua pikkasen nivusi seuraavana päivänä. Siellä ottakaa mallia pojista, just tolleen. Nyt on lämmöt tehty ja mä oon ainakin tässä vaiheessa ihan puhki, mutta ei se mitään. Nyt päästään vasta vetämään niitä voltteja ja muita juttuja, päästään näkemään, mitä tää trikkaus oikein on. Se oli ihan pikkuinen alkulämpö, Ara, älä liioittele. Niin oli, ei okay. Ollut paha. Mä ainakin ihan fiilis. Kyllä me jaksetaan ihan hyvin, ei mitään. Täällä on Nino ja mun seurana kuka? Vellu Saarella, morjesta. Okei, mikäs tää homma on, tää sali ja tää trikkaus, mitä se on? Trikkaus on yhdistelmä taistelulajeja, voimistelua ja breakdancea, eli tehdään erilaisia potkuja, voltteja ja kierteitä tasamaalla mahdollisimman näyttävästi. Eli ei toisiaan vastaan, vaan showlajista on kyse. Mitä tähän vaatii, jos mäkin haluaisin oppia tätä lisää ja silleen, mitä se vaatii? Kuka tahansa voi aloittaa trikkauksen. Meillä on kaikenikäisiä tyttöjä ja poikia täällä harrastamassa, eikä tarvi olla mitään aikaisempaa kokemusta. Eli ei vaadi mitään. Vaatii sen verran, että sulla on oma inspiraatio, motivaatio, halu oppia. Jep. Haluaisitko sä vielä näyttää joku nopea, mikä lähtisi tästä ihan? Joku trikin tynkä. Joku trikin tynkä, joo. No, näin pistetään. Niin porukka vie teitä vähän, että mistä? Kyllä. Tästä Arto oli omistettu. Oi, kiitos. Toivottavasti onnistuu. Kyllä se onnistuu. Siinä oli aika tiukkaa settiä. Kiitos Vellu. Kiitoksia. Sitä on trikkaus. Kyllä. Joo, niin kuin näitte, meillä on aika hyvä valmentaja tänään sano, paikalla. Sanoa kyllä tosta. Mut ketä muita meillä on tänään paikalla? Ketä täällä löytyy? Mä oon Valtteri. Valle siellä. Mä oon Tommi. Vanhoja tuttuja naamia mun kanavalla. Myös. Nyt on lämmös päällä hyvin ja nyt katsotaan vähän, että minkälaista settiä sitä on tullut jo opittua tässä muutaman kerran aikana. Katsotaan mitä tulee. Nyt tässä on vähän tämmöstä ihan uutta juttua mulle. Mä opin tää joku pari viikkoa sitten, mä en ikinä ennen tehnyt tätä. Tän nimi on siis B-twist, ilmeisesti, jos mä oikein muistan. Nyt meillä on tämmönen haastekilpailu menossa. Jos haluat nähdä tän meidän haasteen, niin käy kattoo Legendrik Gymin kanavalta se video. Se löytyy sieltä. En tiedä, onko se vielä tullut vai onko se tulossa, mutta pistän linkin tohon alas. Käykää ottaa haltuun Legendrik Gym kanava. Sieltä näette koko kilpailuhaasteen. Oi. Kannattaa käydä katsoa. Huhhuh, oli ihan hullu skaba meillä poikien kanssa täällä. Jos haluatte nähdä, että kuka voitti ja millas setti siinä tuli, niin menkää kattoo. Ja nyt jatketaan vielä vähän täällä. Täällä on valot vaihtunut ja meininki vaan kasvanut. Jatketaan vähän trikkausta vielä tähän videoon. Thank you.
Jes! Kelkaa toi mun eka korkki ikinä. Vaikka se ei oo mikään vaikein temppu, niin en oo ikinä ennen ländänyt, niin nyt se meni. Tulipa hyvä fiilis. Jotain uutta tällä kertaa. No niin, meidän valmentaja näyttää vielä miten tätä tehdään. Joo, antaa tulla. Nice. Kevyttä on. Kerran mä oon myös enemmän messissä. Joo. Otetaan joku haastekilpailu mekin. Otetaan. Mietitään. Sulla oli aika pahoja. Niinku se ulospäin voltti. Se oli aika hauska joo. Mut ihan älytöntä settiä. Täällä on hyvä meininki tää sali niinku näkyy. Tulkaa kaikki reenaa. Sali leija. Tulkaa reenaa Legendrik Gymille. Kiitos Vellu. Oli sika kivaa. Tulkaa, täällä on ohjattuja tunteja ja vapaa harjoittelua koko ajan. Täällä löytyy kaikkea. Neitsi pistää tonne tietoihin deskiin kaikki tiedot ja... Ei mitään, nähdään taas. Saanko mä tehdä vielä yhden tempun? Saat tottakai, antaa okay, mennä. No niin. Varo. Jami, väistä vaan. Varo. Kiitos. No niin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ai, on se vaan tiukkaa. Okei. Kiitos Vellu. Kiitos. Nähdään taas. Moro. Ensi kertaa. Todellakin. Oli kyllä sairaanhuumut sessarit. Kiitti kaikille, ketä oli mukana. Ja muistakaa hei ottaa tää Legendrik Gymin kanava tilaukseen. Tuosta linkki löytyy deskistä. Todellakin. Me tullaan jatkossa täällä samalla poikaporukalla tekee sinne erilaisia videoja siitä, mitä trikkaus on. Ja ihan vaan tämmöstä hauskaa oleskelua ja temppuilua. Ottakaa ihmeessä haltuun. Jep. Ja muistakaa tilakkaas mun kanava ja tykkää videosta ja kaikki perusjutut. Todellakin. Me nähdään sitten taas ensi videossa. Se on moro.